Markus Nenonen, onnittelut 500 ottelun johdosta. Kiitos paljon. Nuori mies vielä, tässähän kerkiä vaikka minkälaisiin lukemiin vai mitä tuumaat? No joo, toivotaan. Toivotaan, että vielä on monta sataa peliä jäljellä, että kyllä tässä ainakin ehkä itse osaa koko ajan nauttia enemmän ja enemmän tästä myös tästä arjesta ja peleistä, niin toivotaan, että tätä vielä riittää. Lähivuosina susta on tullut semmoinen kokonaisvaltainen pelaaja. Missä haluaisit vielä ottaa askelia eteenpäin? No varmasti just myös siinä, mutta sitten ehkä myös siinä, että sitten kun tulee niitä maalipaikkoja, niin voisi niitä maaleja tehdä vielä enemmän taas. Nythän niitä on tullut ihan mukavasti sen jälkeen, kun tulit takaisin. No joo, ihan mukavasti, mutta kyllä tuntuu, että silti niitä paikkoja tulee, että pitäisi vaan laittaa kovemmalla prosentilla vielä sisään niistä. Viides kausi oranssia päällä. Nykyaikana seurat vaihtuvat ehkä vähän herkemmin kuin männävuosina ja varmasti sulla olisi ottajia muuallakin tässä vuosien aikana ollut. Minkälainen paikka HPK:sta on sulle tullut tässä? Kun olet pysynyt täällä pidempään ja ollaan saatu sun peliesityksestä nauttia jo vuosia. No joo, kyllä HPK:sta on tullut semmoinen mulle ainakin Henkko tosi hyvä paikka ja tärkeä paikka, että on viihtynyt HPK:ssa ja sitten perheenä ollaan viihdytty Hämeenlinnassa tosi hyvin, että täällä on ollut asiat mallillaan ja mä oon kokenut, että on mun uran kannalta myös ollut hyvä paikka olla ja kehittyä ja mennä eteenpäin, niin täällä on ollut hyvä olla. Nyt voidaan sanoa, että se vaikeampi jakso on kampitettu ja joukkueesta näkee sellaisen rennon fiiliksen. Pitääkö tämä kutinsa ja tuntuuko siltä myös kopissa? No joo, ollaan saatu sitä peliä vähän niin kuin enemmän taas raiteille, että nyttenkin vaikka ikävästi hävittiinkin Jyväskylässä, mutta se oli taas pelinä jo paljon parempaa ja sitä, mitä me halutaankin pelata, että kyllä tuossa niin kuin hyviä juttuja, että toivottavasti saadaan taas homma rullaamaan tänään. Niin kuin sanoit, niin peli on saatu raiteille ja Jyväskylässä pelattiin ihan hyvin. Joskus voisi sanoa, että tappio on ollut ansaittu, mutta nyt kyllä Jyväskylän reissun jälkeen oli varmaan semmoista erilaista harmistusta ilmassa, kun ei tullut palkintoa, vaikka pelattiin hyvin. Miten summaisit sen pelin? No joo, vähän ehkä, mutta sitten taas tietty oli meilläkin vielä ylivoimaa siinä, että kaveri teki sitten ylivoimalla maaliin ja meilläkin oli peli aikana useampi ylivoima, että olisi voitu olla vielä tehokkaampia myös siinä ja sitten ehkä se lopun semmoinen pomppu, niin ei se oikein ei auta, että välillä niitä tulee ja sattuma puuttuu peliin, mutta joku viisas on sanonut, että nekin pitää sitten pitkässä joksa ansaita, että lähdetään sitä kohti. Tänään sitten Sportti vastassa ennen kuin jäädään joulutauolla. Se on ollut kerholle sanotaanko sopivaa vastus lähihistoriassa, mutta minkälaista peliä odotat illalta? No varmaan semmoinen aika kamppailupeli, että siellä on kumminkin aika fyysinen porukka vastassa, että saa kyllä vääntää ja kääntää tosissaan, että ne varmaan myös puolustaa aika hyvin ja tiiviisti, että koitetaan murtautua sinne niiden hyökkäyspäähän ja maali eteen ja saada sinne hyvä meininki päälle. Jes, kiitoksia Markus. Kiitos paljon.